Tervetuloa Paulin pakeille. Tämänkertainen vieraani on Mikko Leppikangas. Tervetuloa Mikko. Kiitos paljon. Mukava olla täällä. No mistä sinun henkinen tarinasi alkaa? No mä sanoisin sen, että varmaan kaikkien henkinen elämä alkaa silloin kun syntyy, mutta siihen oikeastaan ehkä liittyy semmoinen muisto, että muistan sellaisen, että olisin ollut vähän niin kuin tämmöisessä observoivassa niin kuin tilassa ja niin kuin tutkiskellut, niin kuin, ihan niin kuin olisin ollut niin kuin äidin kohdussa ja tutkiskellut vähän niin kuin sitä huonetta, missä sitten oltiin. Ja muistan aistinneeni tämmöisiä niin kuin sisarusten ääniä ja turvallinen olo. Että tämmöinen muistikuva on varmaan semmoinen ensimmäinen, vähän kummallinenkin muisto. Ja mutta niin kuin oikeastaan se oikea henkisyys, mä koen, että se on vasta niin kuin mä koen, että se on niin kuin lapsena ollut tietenkin, mutta sitten se on niin kuin kouluun mennessä varmaan unohtunut jotenkin. Ja sitten vasta niin kuin myöhemmin aikuisiällä löytynyt sit uudestaan tämmöisten hankaluuksien kautta. No haluatko kertoa katsojille näistä hankaluuksista? Joo, haluan. Mä koen, että tämmöiset niin kuin parisuhteet, mitä on itsellä ollut, niin ne on ollut semmoisia suuria kouluja. Ja sitten ehkä siinä on ollut sitten jonkunlainen tämmöinen hylkäämisen kokemus, mikä on sitten niin kuin pistänyt niin kuin semmoisella koululle, että on joutunut käsittelemään niitä tunteita sitten vihdoin viimeistään siinä kohtaa, kun sitten on tullut niin huono olo, että siitä ei ole tavallaan niin kuin päässyt pälkähästä enää sitten muutaman parisuhteen jälkeen, niin sitten on niinku tullut niin voimakkaasti se niinku tyytymättömyys siihen omaan tilanteeseen, että sitten tavallaan mulla oli tämmöinen niinku salaliittoteoria tausta, että mä 2017 aloin tutkia tämmöisiä itselläni aina kiinnostaneita asioita, mitkä jollain tavalla liittyy tähän paranormaaliin niinku aihepiiriin. Et mua on aina kiinnostanut paranormaalit ilmiöt. Ja sitten nimenomaan sen takia, että mulla ei niitä ole ollut mitään niin kuin kokemuksia. Sitten jos olet täydellisesti oikeassa poikassa, rajatiedon kirjastossa. Kyllä. Ja mä muistan, että tää niin kuin mielenkiinto on ollut aina. Että mä oon tykännyt katsoa ihan teini-ikäisenä jo tämmöisiä kauhuleffoja. Mutta sitten se on ehkä niin kuin jotenkin ollut aika semmoinen negatiiviskeskeinen maailma. Ja sitten 2016 oikeastaan aloin tutkia tämmöisiä. Silloin internetti oli aika erilainen paikka. Jos voisi sanoa näin, että sieltä löytyi tietoa paljon helpommin. Et musta tuntuu, että nykyään kaikki on vähän niin kuin hankalempi löytää internetistä, jos sä laitat hakusanan Googleen, niin se ei välttämättä löydy ihan saman tien. No mitkä oli ne paranormaalit ilmiöt, jotka sinua eniten kiinnosti? No mä luulen, että ihan niin kuin kummitukset ja tämmöinen niin kuin henkimaailma, että kun ei ollut sitä omakohtaista kokemusta siitä, niin sitten on ollut tämmöinen, siinä on ollut semmoinen viihdearvo, että on sitten jotenkin niin kuin aina niin kuin nauttinut siitä jännityksen tunnusta. Mutta sitten siinä kävi silleen, että mä menin opiskelemaan tuonne Pietarsaareen musiikkipedagogiaa.
Ja meillä oli tämmöinen tehtävä, että piti tehdä esitelmä pedagogista. Ja mä valitsin Rudolf Steineri. Oliko se ihan sattumaa vai? No mä en osaa sanoa, että mä luulen, että se esoteria siinä niin kuin oli se syy, minkä takia mä valitsin tämän. Ja sitten ehkä myös semmoinen, että kyllä vaikka ei ole ehkä se henkisyys ollut niin tietoista niin kuin nuorena, niin aina ollut semmoinen tosi kyseenalaistava. Ja sitten on ollut tosi paljon niin kuin hankaluuksia nuorempana jotenkin sopia siihen semmoiseen ulkomaailman vauhtiin. Niin se tavallaan, kun sä ensimmäistä vuotta aloittelet tämmöisessä niin kuin oppilaitoksessa, missä sun niin kuin sit se tavoite on loppujen lopuksi valmistua opettajaksi, niin ehkä siinä oli jo semmoinen niin kuin olo, että ehkä tämä olisi vähän erilaisempi ja että ei niin tylsä aihe. Mutta sieltä tuli niin kuin vastaan tämä esoteria, mikä sitten jotenkin vielä niin kuin resonoi siihen mun sen aikaiseen mielentilaan. Että mä olin aika masentunut silloin. Ja se johtui siitä, että mulla oli aika vaikeat olosuhteet siellä Pietarsaaressa, koska mä en puhunut sitä niin kuin paikkakunnan kieltä, eli ruotsin kieltä. Että se oli vähän niin kuin Siperiaan olisi mennyt. Se oli tavallaan vaihto-oppilas Pietarsaaressa. Niin, siltä se tuntui. Ja se oli aika jännä, että sitten siitä esitelmästä ei ikinä tullut mitään, mutta mä tein sen niin kuin valmiiksi oikeastaan, mutta mä en niin kuin kehdannut näyttää sitä koskaan opettajalle. Ja siinä alkoi semmoinen kierre, negatiivinen kierre, että mulla niin kuin jäi koulussa rästitöitä ja se oli aika jännää aikaa, että me asuttiin tämmöisessä vielä, se ensimmäinen talo, mihin me muutettiin Pietarsaareen, oli vähän tämmöinen vanha talo, missä oli semmoinen vanha haju. Että mun terveys oli niinku muutenkin vähän sen takia jotenkin vaakalaudalla ja en tiedä, miten paljon se vaikutti se ilma siinä kotona. Mutta silloin mä muistan, että mä olin vaan kotona tosi paljon ja siinä omassa niinku, vähän semmoisessa masennuksessa. Ja aloin tutkia näitä sen Rudolf Steinerin kautta näitä esoteerisiä juttuja. Ja se toi mut takas niinku monen vuoden jälkeen tähän niinku kysymykseen näistä kummituksista, että mikä juttu se on, että ja siinä jotenkin avautui semmoinen sen teosofian niin kuin kautta, mitä se niin kuin Steiner-pedagogiikka niin kuin käsittelee, niin se jotenkin oli tosi mielenkiintoista. Ja mulla on semmoinen taipumus, että mä aina, niin kuin, kun joku tehtävä annetaan koulussa, niin ei se nyt tarvitsisi olla niin vaikea, mutta kun mä haluan aina tehdä siitä vaikean, niin mä, jos mä innostun jostain, niin mä niin kuin menen täysillä siihen ja sit se tavallaan uuvuttaa, mutta se, että se voisi tehdä helpomminkin. Niin siinä kävi sit niin, että se vaan niin kuin omaksi viihteeksi tavallaan jäi sit se tutkiminen siihen. No miksi sä halunnut opettajille näyttää sitä lopputyötä? No mä olin niin itsekriittinen ja ehkä se tulee siinä muusikkoudessa ja taiteellisuudessakin, että jos on jostain tosi innostunut, niin siinä on semmoinen luovuttamisen efekti tavallaan, että on niin kriittinen, että sitä ei sit uskalla näyttää muilla. Vaikka se oikeasti olisi voinut olla, mä veikkaan, että mä olisin saanut siitä täydet pisteet nyt sen niin kuin kokemuksella, mitä se koulu on niin kuin sit sen jälkeen ollut. Niin että helpommalla olisi päässyt, mutta sitten se oma ajatusmaailma on aika semmoinen itsekriittinen, niin se luo semmoisen negatiivisen maailman. No mitä tämä Rudolf Steinerin esoteeria perehtyminen toi tullessaan? Mä aloin kyseenalaistaa tosi paljon niin kuin ihmisenä olemista ja sitä niin kuin mun elämän tarkoitusta. Ja siellä palas, sehän niin kuin käsittelee tämmöistä antroposofiaa, mikä tarkoittaa niin kuin tietoa ihmisestä ja se tämmöisessä pedagogian opettajamaailmassa tai opiskelumaailmassa, niin se käsittää sen, että ihminen on yksilö ja myös tosi kompleksinen yksilö, että se on semmoinen henkinen käsitys ihmisestä myös olemassa. Ehkä nyt tässä teosofiassa semmoinen hengellinen on se sana, mutta niin kuin itselle se tietyssä mielessä teologia ja teosofia ja tämmöinen niin kuin kirkko ja
uskonnot on itselle ollut tosi kaukainen käsite aina. Niin siinä mielessä se oli myös mielenkiintoista, että se alkoi kiinnostamaan aika syvästikin sitten. No miten sun elämä siitä jatkui? No se esitelmä tavallaan jäi tekemättä, mutta sitten alkoi 2017 semmoinen elämän tilanne, missä mä niin kuin koin, että tämä Rudolf Steiner avasi mulle taas tämän niin kuin, oven sinne niin kuin näkymättömään maailmaan ja siihen kiinnostukseen sitä näkymätöntä maailmaa kohtaan. Ja mä aloin tutkimaan silloin ensimmäistä kertaa elämässäni tämmöisiä. Mä en oikeastaan osaa sanoa, mistä ne tuli mulle ensimmäiseksi vastaan. Mutta se voi olla, että siihen aikaan oli näitä eri muusikkoiden, Hollywood-tähtien niin kuin tämmöisiä surmaamisia siihen 2016-2017. Ja ehkä se taisi olla niiden kautta, mä aloin tutkimaan, että niin kuin mikä juttu tässä nyt oli, että taas. Että niitä on ollut niin kuin ihan liian monta tämmöistä tapausta. Ja se avasi mulle ehkä sit portin sinne, niin kuin, että se ei vaan loppunut se kaninkolo. Että sieltä tuli uusia ja uusia salaliittoteorioita, mitä mä en itse, mä haluan avaa tämän, niin kuin moni muukin on avannut, että se salaliittoteoria, niin se on tämmöinen niin kuin CIA:n keksimä nimi vähätellä, että me voidaan vähätellä tämmöisiä niin kuin tapauksia, mitkä on oikeasti tapahtunut. Että kun on tämä varsinainen niin kuin teoria aina asioista, mikä on vaikka massamediassa, niin se salaliittoteoria-sana on semmoinen väheksyvä. Se on keksitty, kun John F. Kennedy salamurhattiin, niin sitten niitä, jotka todistivat, että niitä ampuja oli useampi kuin yksi, niin sitä ruvettiin sanomaan salaliittoteoriaksi. Juu, nimenomaan. Että se on vuodelta 1963 lähtöisin. Sillä lyödään leima. Kyllä. Ja se on jännä sitten, jos miettii niin kuin sitä, että jos nykypäivänä heitetään nyt vaikka se niin kuin, tavallaan se äärimmäisin salaliittoteoria, vaikka tämä liitteen maateoria, niin se on niin helppoa ihmisten ruveta väheksymään näitä niin kuin kaikkia teorioita, koska heillä ei ole kokemus siitä välissä olevista, jopa ihan niin kuin tämmöisistä niin kuin ymmärrettävistä niin kuin tapauksista. Ja mua alkoi niin kuin tavallaan sen pedagogian punaisen linjan kautta niin kuin huolestuttamaan eniten nämä niin kuin tiedot tämmöisistä pedofiiliringeistä. Ja sitten ja nimenomaan kun sä opiskelet niin kuin musiikkipedagogiksi, niin siinä sä mietit elämän tarkoitusta ja sä tutustut maailmaan, missä niin kuin ihan niin kuin romuttaa sun niin kuin oman maailmankuvan, että miten paljon pahuutta niin kuin maailmassa on. Niin tavallaan se, tämä koko niin kuin 2017 vuosi oli mulle semmoinen aika, että mä tutustuin mun omiin varjoihin näiden ulkoisten varjojen niin kuin avulla. No teetkö sä jossain vaiheessa myös valotyötä? No tämä on niin pitkä tämä 2017 tapahtumaketju, että tavallaan mä voisin ehkä vähän siitä vielä kertoa. Kerro vaan. Että siinä oli semmoinen, mulla oli tämmöinen tosi hyvä ystävä, joka oli kiinnostunut UFOista. Ja asuttiin hänen kanssaan Turussa 2014-2015 ja mun alakerrassa oli tämmöinen antikvarinen kirjaliike, missä oli ihan niinku UFO-kirjoille oli ihan oma kirjahylly. Mun kaveri osti sieltä niitä kirjoja kyllä, mutta mä itse en ollut hirveän kiinnostunut, koska mä ajattelin silloin, että nämä on jotain tämmöistä niinku, elokuva tämmöistä materiaalia, että se ei ole niinku totta. Tai se ei ollut mulle totta silloin. Ja tämän kaverin kanssa itse asiassa silloin, mä haluan kertoa tämän, en ole kysynyt kyllä lupaa, että saanko mainita, mutta niin kuin tämä Suomen salaliittoteorioiden isä Teemu Vehkala niin oli meille silloin aika suuri puheenaihe, että me oltiin kiinnostuttu hirveän paljon niin kuin siitä, niin kuin mitä hän käsitteli näitä asioita. Ja oltiin niin kuin ihan vaan silleen uteliaita ja heitettiin ilmoille silloin ihan vitsillä, että olisi ihan hauska joskus haastatella häntä. Tämä oli 2015. Mutta sitten se oli, niin sen jälkeen, mä oon 2016, kun mä muutin Pietarsaareen, niin tämä ystävyyssuhde on jäänyt vähemmälle. Ja sitten tavallaan on tapahtunut tosi paljon asioita. Et mä kävin tämän mun oma henkilökohtaisen salaliittoteoria-vaiheen
mitä mä ehkä haluaisin sanoa semmoiseksi niin kuin oikealla nimellä, että mä aloin niin kuin kyseenalaistaa asioita, mitä niin kuin meille annetaan semmoisena itsestäänselvyytenä. Ja mä aloin niin kuin kriittisesti itse tekemään niin kuin tutkimustyötä ensimmäistä kertaa elämässäni, että mä aloin niin kuin oikeasti kerää semmoista niin kuin palapeliä niin kuin eri teorioista. Ja sitten mä aloin niin kuin ihmettellä, että miten nämä kaikki voi tapahtua samassa maassa melkein. Ja sitten tavallaan ne niin kuin jotenkin se alkoi niin kuin pikkuhiljaa, niin kuin sitä tavaraa alkoi olla tosi paljon niin kuin eri teorioita, mutta sitten jossain vaiheessa mulla tuli semmoinen niin kuin ahaa-fiilis, että miten nämä voitaisiin saada niin kuin semmoiseksi yhtenäiseksi kuvaksi, ja sitten mä aloin niin kuin kokea, että mä tarviin, niin kuin, että mä oon tosi yksin tässä maailmassa, että mä tarvitsin lisää ihmisiä, niin kuin kelle mä voisin niin kuin avaa tätä. Ja sitten mä yritin mun läheisille, voi herranjestas, se oli kyllä, mä olin vähän niin kuin pettynyt siihen, että miten niin kuin umpimielisiä ihmiset niin kuin oli, että mua alettiin pelkäämään. Ja mun kaverit, siis mun koko kaveripiiri, me mentiin laivalle joskus 2017 ja mä puhuin näistä asioista sillä, että mulla oli hirveä tarve puhua niistä. Niin mä muistan sen, että mun kaverit, niin kuin, siis kaikki ne kaverit, ketkä oli siellä laivalla, myös mun silloinen tyttöystävä, niin ne kaikki oli musta tosi huolissaan. Ja mä olin sillä, että voi herranjestas, että se ei niin kuin tuntunut hyvältä, että musta tehtiin semmoinen niin kuin ongelma. Sen takia, että mä puhuin näistä asioista. Ja se, ehkä he niin kuin vähän pelkäs mua. Ja sitä niin kuin, se oli niin tuntematonta jotenkin. Vai olisiko se mennyt liian syvälle sinne kaninkoloon, että he huolestuivat sun puolesta? Joo, mä luulen. Ja siis, jos tästä nyt niin kuin hypätään silleen, että tämä oli kuitenkin semmoista pimeätä aikaa, että oli niin kuin talvi ja niin ymmärrettävää, että niin kuin ehkä kuuluu semmoiseen aikaankin, että niin kuin mennään tämmöisiin syviin päätyihin, niin kuin aika rankkoihinkin juttuihin. Mutta sitten siinä jotenkin, kyllä mä silloinkin jo niin kuin mietin sitä henkimaailmaa, että siinä on joku tämmöinen myös henkinen puoli. Just se Rudolf Steinerin kautta mä aloin niin kuin miettiä, että mä en niin kuin enää pitänyt sitä mitenkään niin kuin paranormaalina, vaan mä aloin niin kuin ymmärtää, että hei, täällä oikeasti on niin kuin ihan niin kuin fyysisessä maailmassa on tämmöinen paha maailma. Niin mä aloin jotenkin näkemään sen ehkä eri tavalla sitten. Myös sen oman, niin kuin, totta kai myönnän niin kuin semmoisen oman pahan olon kautta se jotenkin tietenkin myös tuli esille se. Mutta sitten se, mä hyppään nyt niin kuin kesään, että se oli jännä, että kesällä niin kuin luulisi, että ihminen niin kuin voi hyvin, mutta ei. Sitten mä aloin huomaa, että tämä, niin kuin koko tämä tietomäärä niin se oli vähän liian paljon mun keholle. Ja mä olin vähän niin kuin semmoisessa stressitilassa koko ajan. Ja mä luulen, että se johtuu siitä, että mä olin niin yksin vaan siinä maailmassa. Et muutenhan se olisi niin kuin varmaan ollut tervettä, mutta mä en osannut odottaa sitä, että miten yksin mä jään sen siinä niin kuin siihen maailmaan tavallaan. Ja sitten tästä niin kuin, alkoi niin kuin kehkeytymään semmoisia syksyä kohti, että mulla olikin sitten jo niin paha olo. Että sitten kävi tälle, että mun silloinen ex-tyttöystävä kaatui tämmöisessä ravintolalaivassa ja mursi nilkkansa ja me oltiin just menossa Kreikkaan. Niin sitten siinä oli semmoinen, että sit siinä joutui itse vähän niin kuin vastuuseen myös, niin kuin se piti auttaa hirveästi, vaikka mun olisi pitänyt auttaa itseäni, että mulla oli itsellä tosi huono olla. Niin sitten siitä kehkeytyi semmoinen niin kuin kierre. Negatiivinen kierre, mikä sitten johti lopulta siihen, että mulla oli niin paha olla syksyllä, että me erottiin. Ja se johtui siitä, että siis mä sanoin ihan, mulla oli ihan selkeä niin kuin tunne, että mä haluan muuttaa yksi. Että mä tarvin tilaa. Että mä en niin kuin pysty olla toisen ihmisen kanssa, kun mun pitää niin kuin auttaa itseäni. Ja sitten sen jälkeen mä aloin näkee sit pikkuhiljaa sitä valoa, mutta se on sitten taas aika oma tarinansa. Mutta se on mielenkiintoista, että se piti mennä niinku ihan sinne tosi syvään päätyyn. No mistä se valo löytyi? No ensinnäkin se löytyi siitä, että
mä sain sitä omaa tilaa ja mä otin omaa tilaa ja sit ja siinä myös totta kai kaikki alkoholiongelmat ja tämmöiset on ollut läsnä omassa elämässä ja semmoinen no addiktio, mikä on varmaan niin kuin nykypäivänä kaikkien ihmisten ongelma, niin ne, mä aloin niin kuin tiedostaa niitä. Ja sitten mulla alkoi olla niin paljon tunteita sen eron jälkeen, että siinä tapahtui tämmöisiä niin kuin jatkotapahtumia, mitkä sitten alkoi niin kuin lopulta niin kuin tuomaan mua siihen pisteeseen, että mun on pakko tehdä näille tunteille jotain. Ja siinä vaiheessa jossain niin kuin 2017-2018 vaiheessa mulla tuli todella suuri tarve meditoimiselle. Mä lähdin ihan nollasta, että mun kaveri meditoi silloin. Mä kysyin, että mitä mä voin niin kuin tehdä, että mistä mä voin lähteä käyntiin. Ja hän sanoi, että no 5 minuuttia. Niin koita olla hiljaa 5 minuuttia. No, yritin olla 5 minuuttia sitten meditoida, niin olisiko se ollut ehkä 20 sekuntia, niin mulla alkoi tulla semmoinen olo, että niin kuin mulla alkoi niin kuin ajatukset juokset, että mun on pakko lähteä baariin kontrolloimaan mun ex-tyttöystävää, että mitä se tekee. Et se oli semmosia ajatuksia siihen aikaan, että se oli kyllä kova koulu, että se... Mä en tiedä, mikä juttu siinä niin kuin ihmisessä ajaa tämmöisiin niin kuin tilanteisiin, mutta mä luulen, että se oli just sitä aikaa, että mä tutustuin näihin mun alempiin tunteisiin, mitkä niin kuin ohjaa mun elämää ja niin kuin näitä addiktioita ja kaikkia. No missä vaiheessa meditointi sujuu paremmin kuin 20 sekuntia? Joo, hyvä kysymys. 2018 se oli kyllä semmoinen jännä vuosi, että mä itse asiassa 2018 alussa mä tein tämmösen current me, future me, eli siis niin kuin nykyinen minä versus tulevaisuus minä tehtävän, missä piti niin kuin kahdelle sivulle toiseen piirtää kuva itsestäsi tässä hetkessä ja sitten kirjoittaa sen ympärillä niitä ominaisuuksia, mitä sulla on. Ja sitten siihen seuraavalle sivulle mä piirsin itseni niin kuin tulevaisuudessa, vaikka vuoden päästä. Se oli aika uskomaton juttu, koska vuosi siitä, kun mä olin tehnyt sen, niin mä olin ihan kuin se oikeasti. Ja mä sanoisin, että kesällä mä olin jo niin kuin, tosiaan niin kuin silloin 2018 alussa mä olin aloittanut sen meditoinnin. Sen lisäksi mä aloin vegaaniksi. Ja mä aloin niin kuin kyseenalaistaa samalla vähän semmoisella kriittisellä mielellä sit niin kuin näitä terveysasioita tavallaan, että mä aloin niin kuin zoomaa siihen, että miten mä niin kuin elän arkea. Ja se ei ollut todellakaan hyvällä tolalla vielä, mutta kesällä mä voisin sanoa, että silloin tapahtui jotain. Se oli mulle ensimmäinen kesä, kun mä niin kuin, musta tuli tämmöinen auringon niin kuin jahtaa ja tavallaan, että mä en ole oikein niin kuin sitä ennen koskaan tykännyt esimerkiksi metsäskävelystä tai mistään tommosesta, mutta jotain niin kuin tapahtui. Et silloin mä aloin niin kuin kylpemään oikein auringossa ja mulla oli hirveä kaipuu sinne luontoon ja mä kävelin metsissä ja joka päivä ja mä saatoin niin kuin tehdä tämmöisiä aamurutiineja ja niin kuin herää 5 aamulla ja lähteä. Ja kello oli 9 aamulla, niin mä olin tehnyt ihan järkyttävän paljon niin kuin asioita. Ja mä voin sanoa, että sen jälkeen mä en ole tehnyt sitä ikinä, mutta se oli aika hienoa aikaa. Kyllä se varmaan niin kuin vaikuttanut ihan niin kuin tähän aikaan myös, että en olisi varmaan tässä nyt puhumassa niin kuin näitä asioita, jos sen olisi silloin niin kuin tehnyt noita pieniä muutoksia elämässä, koska se niin kuin todisti sen, että mä pystyn siihen. Mikä sai sinut tekemään sen harjoituksen? Mä luulen, että se oli se, no tää on hyvä kun kysyt, koska mä koen, että mä en ole siis ollut varmaan nytten 6 vuoteen niin kuin tekemisissä tämän mun ex-tyttöystävän kanssa, mutta mä sanoisin kuitenkin, että meillä on ihan hyvät välit. Ja mä koen, että hän on ollut mulle semmoinen niin kuin isoin henkinen opas, että hän on niin kuin näyttänyt mulle sen luontoyhteyden tavallaan niin kuin omassa elämässä.
Ja sitten se oli jännä, että hän myös, niin kuin, mä muistan, hän harmitti sen niin paljon, että miksi mä niin kuin tajusin nämä asiat sit vasta niin kuin sen jälkeen, että miksi mä en silloin olisi voinut jo tajua sitä. Mutta se on jännä juttu, että hän luki tämmöistä kirjaa kuin Tie luovuuteen. Julia Cameronin kirja, mikä niin kuin käsittelee tämmöisiä ihan konkreettisia arjen harjoitteita, missä sä pystyt niin kuin tämmöisillä aamusivuilla sä pystyt vähän niin kuin herättelemään sitä sun luovuuttaasi. Ja sitten siihen kuuluu tämmöiset taiteilijatreffit, missä sä käyt viikoittain itses kanssa. Vietät aikaa itses kanssa sillä tavoin kuin haluat, vaikka meidät katsoo elokuvaa yksin. Mutta se on niin kuin se idea, että sä oot yksin itses kanssa. Niin silloin mä muistan, että hän sen yhteydessä jotenkin teki myös tämmöisen harjoituksen ja se jäi mulle mieleen. Niin mä vähän niin kuin pöllin sen sieltä sen idean ja se oli kyllä aika voimakas, että se kyllä toimii. Ja sitten mä oon tätä kirjaa myös yrittänyt toteuttaa, mutta mulle on erittäin vaikea pysyä tuommoisessa niin kuin vauhissa, että pitäisi vaikka 12 viikossa niin kuin tuommoinen suorittaa, niin en pysty siihen. Sähän voit hidastaa tahtia. Että. Niin, se pitäisi pystyä, niin kuin, että se on, jos sä oot luova ihminen ja mikään ei ole semmoista pysyvää ja staattista, niin se on nimenomaan tärkeää, että tekisi siitä vähän oman versio ehkä. Niin. 12 viikkoa tai 12 kuukautta tai 12 jotain aikayksikköä. Joo, nimenomaan, että yksi viikko aikaa niin kuin aina välissä tehdä virheitä. Niin. Joo. Eihän niitä ohjeita ole pakko noudattaa kirjaimellisesti. Joo, tekee niin kuin itselle sopii. Silloin vapaus valita ja vastuu toteuttaa se oman valinnan mukaan. Joo, se on jännä. Ja siis jos miettii tämmöisiä näitä negatiivisia tunteita, mä niin kuin aloin tutustua tämmöisiin henkisiin kanaviin, missä niin kuin vaikka YouTubessa moni hyvin, vaikka tämmöinen kuin Infinite Waters, tämmöinen kuin Ralph Smart tekee tämmöisiä videoita, niin siellä oli tämmöinen hyvä niin kuin tuli esiin nämä niin kuin chakrat ja tämmöinen niin kuin värimaailma, ja se värimaailma tavallaan oli se niin kuin vähän semmoinen samanlainen palapeli kuin nämä niin kuin salaliittoteoriat, että siellä tuli niin kuin semmoinen niin kuin terveyteen semmoinen henkinen palapeli, mikä alkoi kiinnostaa paljon enemmän. Et mä pistin niin kuin ne salaliittoteoriat ihan tauolle ja keskityin vaan itseeni. Ja kyllä on, voin sanoa, että on ollut kyllä niin kuin tosi yksin ja silleen, että mä ihmettelen myös sitä nyt jälkeenpäin miettiä, että miten niin kuin vaikka omat perheenjäsenet on niin kuin ollut niin hyvin siinä niin kuin ymmärtänyt tavallaan sitä, koska se on varmaan aika vaikea katsoa niin kuin vierestä ja sitten mäkin olen käynyt läpi sen, että on niin ääripäässä sen vaikka vegaaniuden kanssa, että on tullut kyllä niin kuin tyrkytettyä sitä muillekin. Että ja 2019 silloin mä niin kuin mä sanoisin, että se oli semmoinen sadonkorjuu vuosi, että mulla alkoi olla ihan hirveästi töitä musiikin parissa ja se oli semmoinen menestyksen vuosi. No sit kaikki voi varmaan niin kuin arvaa, mitä tapahtui 2020. Että sit. Sä ilmeisesti puhut koronasta. Joo, mulla oli silloin 60 tämmöistä musikaaliesitystä tiedossa, joista sit 2020 mulla jäi niin kuin 30 tai 20 esitystä vielä, mitkä sit niin kuin peruutettiin sen takia. Ja sitten mulla oli opettajan pesti tuolla musiikkiopistolla, niin siellä sit siirtyi onneksi sain opettaa, mutta se siirtyi tämmöiseen etäopetukseen. Niin silloin oli tosi paljon aikaa niin kuin kotona mietiskellä ja funtsia asioita. Ja se oli kyllä, mä voin sanoa, että se oli tosi vaikea vuosi se taas. Niin kuin, että jos 2019 oli hyvä vuosi välissä, niin sitten 2020 taas alkoi olla sitä vähän semmoista, mä sanoisin ihan suoraan, että semmoista ajattelun vuotta. Mä en tiedä, miten tervettä se on oikeasti ihmisellä niin kuin ajatella liian paljon ja yli paljon, varsinkin semmoisia asioita, mitkä on niin isoja. Ja sitten se on niin kuin ollut mulle 2021 paras juttu, että on löytänyt semmoisen yhteisön, joka ajattelee samalla tavalla. Että sitten tavallaan mä oon nähnyt sen hyvänä asiana nämä kaikki, niin kuin, että mä oon oikeasti intohimoisesti kiinnostunut näistä asioista, niin se on ollut hyvä juttu, koska mä oon joutunut kohtaamaan tosi paljon niitä semmoisia alitajunnassa olevia niin kuin asioita. Mikä on tämä yhteisö? Eli siis mä tosiaan 2021 niin mä kävin
helmikuussa Seppo Tanhualla tämmöisessä astrologisessa tulkinnassa, missä me katsottiin 3 vuotta eteenpäin, 2021 eteenpäin, niin siinä oli aika jänniä juttuja, että siinä voi olla, että olin jo vähän niin kuin miettinyt politiikkaa ja tällaista, niin kuin olin kiinnostunut politiikasta ja tälleen, mutta en mä silloin ajatellut mitään, että mä olisin lähös minnekään. Mutta siinä tuli siinä tulkinnassa tosi mielenkiintoisia tämmöisiä asioita, mitä mä en itse esimerkiksi ole löytänyt mistään astrologisista sovelluksista. Et siellä niinku perusplaneetat yleensä on näissä sovelluksissa, mutta siellä ei näy näitä tämmöisiä asteroideja ja sitten tämmöisiä muita. Pikkuplaneettoja. Pikkuplaneettoja ei näy siellä, niin sitten tuli aika mielenkiintoisena tämmöiset niinku uudet aspektit, tai miskä niitä sanotaan, kuin Kiiron ja sitten tämä Vesta ja sitten tämmöiset asiat, että siellä on niinku tämmöinen symboli. Mä en muista nyt kummassa, taisi olla Vestassa, se symboli on tämmöinen niinku vuorikristalli tavallaan semmoinen. Ja mä olin sen niinku tulkinnan jälkeen, mä aloin niinku ymmärtää, että kun mä oon pyöritellyt nyt monta kuukautta tämmöisiä poliittisia mielenkiinnon kohteita, niin kuin ajatuksia, niin mulla alkoi niin kuin silleen, tulee hirveän luontevaksi, että pitäisikö mun lähteä niin kuin kuntavaaleihin. Et koska mulla oli hirveän suuri tarve niin kuin puhua sitä niin kuin mun ajatusmaailmaa ulos. Ja sitten mä aluksi olin menossa perussuomalaisiin. Ja mä olin oikeastaan niin kuin rekisteröitynyt heihin. Mutta sitten tulikin tämä kuntavaalien niin kuin siirto. Ja sitten mä sain tietää, että kristallipuolue oli just niinku saanut sen 5000 ääntä sinne rekisteripuolueelle, tai rekisteri sinne puoluerekisteriin. Niin sitten mä niinku jotenkin, mulla tuli niin, mä en edes ajatellut sitä niinku tulkintaa silloin, että siellä oli se, tää vuorikristalli, mutta sitten... Sillä kohtaa minä jo sen arvasin. Niin, mutta sitten mä menin sinne kristallipuolueeseen ja sitten kun mä jo tiesin, että mä olin menossa sinne kuntavaaleihin tässä puolueessa, niin sitten Seppolle sanoi, että laitoin uudestaan viesti jostain, että olisiko niin kuin joku uusi sessio tai jotain muuta, niin hän ehdotti, että mä voin tulla vieraaksi sinne hänen tämmöiseen Zoom-keskusteluun, mikä on YouTubessa sitten livenä, niin meni sinne 15 minuutiksi höpöttää jotain. Ja sitten me mietittiin, että se oli aika hauska juttu, että siellä oli se kristalli siellä tulkinnassa, että se oli niinku sit kristallin kirkasta niin sanotusti, että se oli just se puolue. Ja siis se oli ihan hurjaa, mitä sen jälkeen on tapahtunut. Kaikki, mitä siinä niinku tulkinnassa on helmikuussa sanottu, niin on tullut toteen. En mitään vähemmin, että nyt on vielä tämä vuosi aikaa katsoa, että mitä tapahtuu. Mutta. No kerrotko katsojille jonkun hyvän esimerkin näistä toteutuneista tulkinnoista? Joo, no siellä aika paljon käsitellään tämmöisiä niin kuin planeettojen niin kuin asentoja, että silloin voisi tapahtua tämmöistä ja tämmöistä. No ensinnäkin ensimmäinen asia oli se, että siinä tuli aiheelliseksi tämmöinen niin kuin uuden kodin löytäminen ja semmoinen niin kuin tavallaan oman rauhan ja tyyssijan löytäminen. Ja mä vähän olin skeptinen, että no joo, että niin justiin. No heti saman vuoden elokuussa mä löysin tämmöisen ihanan vuokrahirsitalon. Ja sit mä tajusin, että sekin oli semmoinen, että mä vaan niinku manifestoin sen. Että mä laitoin ihan vaan suoraan tori.fi, että mä haluan tällaisen talon. Ja sit mä laitoin sen kuvan siitä talosta. Ja olisiko se ollut kuukausi sen jälkeen, niin mulla tuli soitto, että hei, että mä näin sun ilmoitukset. Me ollaan just rempattu tämmönen 1700-1800-luvulla rakennettu vanha verstas, että me ollaan tehty se niinku ihan niinku asumiskuntoon. Menin katsoa sitä, niin se oli niinku ihan niinku perinnerakeen, niinku hirsitalo, mikä oli niinku tosi hienosti rempattu semmoisella perinnerakennustekniikalla. Ihan niinku tosi hyvä ilma siellä ja moderni keittiö ja tällä. Ja se oli just sitä, mitä mä halusin. Mä en oikein osannut edes uskoa sitä, että se niinku löytyi, mutta sit mä oon asunut siinä nyt 2 vuotta ja käynyt mun isoimmat henkiset prosessit siinä talossa. Et se on omaa tilaa, missä ei ole naapureita, missä sä oot niinku
huutaa siellä vaikka täysin, jos sä haluut. Ja sitten kun sä oot muusikko, niin sit se on myös niin kuin, että sä tarvit tilaa sillekin. Onko sillä myös hyvä akustiikka? No en mä osaa sanoa. Kyllä puu itsessään on luo hyvää akustiikkaa, mutta sanotaan näin, että se, että sun ei tarvitse hyssytellä ja miettiä jotain naapureita, niin se on jo itsessään rikkaus. Meillä alkaa Mikko pikkuhiljaa tämä haastattelu loppumaan, niin mitä sä haluat tässä lopussa vielä kertoa? No mä voisin tähän vielä, tässä on niin paljon kaikkea, niin mä haluaisin vielä niin kuin se suurimman parannuksen polun kertoa, että 2021 tosiaan, kun mä löysin tämän yhteisön, niin sen kesän jälkeen 2021 mä olin kerennyt käymään kahdella eri energiahoitajalla. Ja siis Natural High Healing Festivaalilla mun eräs kaveri ja hänen kaverinsa tekivät mulle kahdestaan tämmösen niin kuin energiahoidon. Ja mulla on ollut niin kuin olkapää hartiaseudulla suuria jumeja, mitkä on niin kuin haitannut mua niin kuin soittamasta selloa esimerkiksi, että mulla on voinut tulla migreeniä tälleen. Niin mä voin ihan sanoa suoraan, että silloin kun mä katson vaikka sitä mun puolue, kristallipuolueessa olemisen aikaa ja niitä kuvia, niin mä näytän täältä. Niin sanotaan, että sen niin kuin, festareiden jälkeen ja sen niin kuin hoidon jälkeen mä niin kuin sieltä vapautui jotain, että mä niinku, ihan niinku itkin, että mä tunsin jonkunlaista suurta surua ja se pääsi pois sieltä, ihan selvästi täältä. Niin mulla kävi näin, että mä en enää niinku tuntenut sitä omaksi kehoksi, sitä mun niinku, että se oli tosi outo tunne, että what, että kenen olkapäät nämä on. Et sitten sen jälkeen mulla on niinku ruvennut vaan niinku enemmän ja enemmän tulee sitä henkisyyttä. Ja enemmän mä oon niin kuin myös ruvennut tuntea vähemmän vetoa tämmöisiin tietynlaisiin puolueisiin niin kuin, menemistä tietyssä mielessä, että mä en oikeastaan tykkää olla hirveästi enää missään niin kuin mielipiteessä asioista, että mä tykkään mieluummin observoida asioita. Ja sanotaan näin, että mä niin kuin sain oman roolini selväksi sen kristallipuolueen avulla, että mä aloin niin kuin hyväksyä myös näiden entisten elämien kautta, kun tuli tämmöisiä teorioita, että kun sä pyysit mut siihen viisas karhu tähän heimoon silloin sinne Facebook-ryhmään ja tuli näitä ajatuksia, että olisin ehkä ollut jonkunlaisen yhteisön joku shamaani, niin se antoi mulle semmoisen ajatuksen, mikä niin kuin alkoi antaa perspektiiviä tähän musiikkipuoleen, mikä itsessäni mä oon sellisti, ammattisellisti. Niin mä koen, että silloin kun sä oot muusikko tai mikä tahansa parantaja, koska siis kun sä soitat tai teet taidetta, se parantaa ihmisiä. Niin se on ihan itsestään selvää mulle nykyään, että mä oon shamaani. Se on avannut myös sen tietoisuuden siihen, että mikä Suomen historia on. Mä väitän, että suuri osa suomalaisista on shamaaneja, mutta se piilevä voima, just tää Rudolf Steinerin oppi myös, että me kaikki ollaan yksilöitä ja me olisi hyvä löytää se meidän oma voima jonkun tekemisen kautta, mieluummin kuin ajattelemisen kautta, koska se tekeminen, se tuo meidän kehon aktiiviseksi, kun nykyään meidän mieli on vähän liian aktiivinen. Niin mä koen, että totta kai se mielikin on tärkeä, mutta mä koen, että se alitajunta ja siihen työkalujen löytäminen, että miten me voidaan kanavoida sitä meidän alitajuntaa meille tietoisuuteen, niin sitä kautta me pystytään niin kuin päästä käsiksi siihen, että ketä me ollaan. Eikä aina vertailla siihen, että mitä jotkut muut on ja sitten mä kiholla ollut tollanen. Kun meillä on niin kuin itsellä niin paljon semmoista niin kuin läsnäoloa tässä kehossa, jos me vaan niin kuin löydetään työkalut siihen. Esimerkiksi meditaatio, se ei tarkoita sitä, että sun pitää istua paikoillaan ja olla ajattelematta mitään, vaan se voi olla vaikka se, että sä rakennat jotain, tai se meditaatio voi olla se, että sä teet jotain, mitä sä oot aina halunnut tehdä. Mutta nyt on niinku se aika tavallaan niinku tehdä sitä, koska sit se ajattelu, että voin mä tehdä sit myöhemminkin,
niin ei sitä aikaa ole olemassa, ei semmoista ole olemassa kuin myöhemminkin. No joko sä oot shamanirummun hommannut itsellesi? No itse asiassa en oo, että mä itse asiassa teen tällä hetkellä koulun lopputyötä shamanirummusta, mutta en oo vielä tehnyt, mutta se oli se, niin kuin ehkä se unelmakin sen lopputyön aiheen avulla, että pääsis niin kuin tekemään semmoisen. Pääsis palauttaa vanhoja muistoja. Kyllä joo, ja sitten siinä on tosi, haluan mainita, se on jännä juttu tuolla Pietarsaaressa, kun asun, niin siinä Kokkolan yläpuolella on semmoinen paikka kuin Kannus. Kannushan tarkoittaa shamanirumpua. Tarkoittaa vai? Kyllä joo. Ja mä haluan sanoa, että mä väitän, että se sana tulee, mä en tiedä, onko se totta, mutta mä sanoisin, että se kannus, totta kai se on joku, voi kuulostaa, että joku, mitä sä kannat, mutta se voi olla myös kannustaa. Se kannustaa se rumpu, se antaa sulle rytmiä elämään. No kyllä hevostakin kannustaa kannuksen avulla. Kyllä. Että suomen kieli on kyllä aika mystinen. No kyllä, kyllä. Sä haluaisit kertoa, että mitä kautta sun asioihin pääsee tutustumaan, niin sanoit jonkun YouTube-kanavan. Joo, kyllä. Että mulla on tuolla YouTubessa omalla nimellä Mikko Leppikangas. Tämmöisiä mun mielestä henkisiä videoita, mutta se on enemmän niin kuin ihmisläheinen, että se pääsee niin kuin tutustumaan siihen, että millaisia niin kuin prosesseja mä käyn läpi. Ja silleen tavallaan, kun ulkopiirteisesti ihmisestä voi luulla, että se on hirveän tasapainoinen, mutta kyllä meillä kaikilla on niin kuin sisältöä, mitä kun me jaetaan tuolla YouTubessa, niin se voi niin kuin antaa työkaluja myös muillekin niin kuin samaistua siihen, että mä aika paljon niin kuin ihan tämmöistä niin kuin perinteistä vlogivideokamaa, että missä mä puhun niin kuin mun tunteista ja sit siitä, että mitä mun elämässä tapahtuu ja aika paljon mun parannusprosessia käyn läpi siellä. No mitkä on ne loppusanat, mitkä sä haluat sanoa tämän ohjelman tuleville katsojille? Käykää seuraamassa sitä mun kanavaa, että se voi antaa jotain ja sen lisäksi mä haluaisin sanoa ihmisille, kun mä olen muusikko, niin mä haluaisin sanoa sen, että semmoinen itsekriittisyys ja tavallaan itsensä liian tosissaan ottaminen ja tämmöinen, niin se voi olla esteellä semmoiselle jonkun yhteyden löytämiseen johonkin asiaan, mistä niin kuin itse voi löytää semmoisen niin kuin meditaatio vaikka, koska meditaatio ei tarvitse olla hiljaa istumista, vaan se voi olla jotain vaikka kävelyä jossain luonnossa tai ihan mitä vaan, että ei kannata laittaa niin kuin asioita liian paljon boksiin, vaan niin kuin tehdä asioita sen oman niin kuin mukavuusalueenkin kautta välillä. Että mikä, niin kuin kuuntele sitä, että mitä mä oon aina halunnut tehdä. Se voi olla aika yksinkertainen ratkaisu. Se on ehkä joskus pienenä ollut meidän niin kuin mielessä, mutta me ollaan unohdettu se, että me ollaankin haluttu palomieheksi. että se voi tuntua niin kuin vaan semmoiselta, että joo, että nyt lapsen tuommoisia hulluja juttuja, mutta me ollaan kaikki lapsia. Meissä on se sisäinen lapsi. Se tarvii niin kuin sitä, se tarvii, että sitä lapsesta pidetään huolta. Ei se ole mihinkään kadonnut se lapsi meidän sisällä. Lapsi leikkii. Niin, nimenomaan. Kiitos Mikko. Kiitos. Thank you.